Mä oon Maria ja tervetuloa mun ensimmäisen Neule-podcast-jakson pariin Instagramista ja Ravelrystä ja nyt täältä YouTubesta löydät mut nimellä Knits with Maria. Eli tervetuloa seuraamaan sielläkin, jos kiinnostaa mun neulomiset. Mä oon tosiaan oppinut neulomaan jo ala-asteikäisenä, mutta tuossa 2019 aktivoiduin enemmän ja oon siitä lähtien neulonut sitten vähän isompiakin neuletöitä, että sit aloin neulomaan enemmän sukkia ja lapasten lisäksi jotain muuta, että oon tehnyt ensimmäiset neulepuserot ja kirjoneuleet silloin ja siitä lähtien sitten on aika aktiivisesti neulonut ja jos istun aloillaan, niin yleensä neulon. Syy, miksi lähdin kuvaamaan Neule-podcastia on se, että mä itse katselen tosi paljon Neule-podcasteja ja tykkään neulomiseen liittyvästä sisällöstä. Selailen Instagramia, Neule-Instagramia aktiivisesti ja kuuntelen podcasteja, jotka liittyy neulomiseen. Ja, on huomannut, että kaipaileisin ehkä itse vähän erilaista sisältöä ja ajattelin sitten itse lähteä tekemään sellaista. Tosiaan siis olemassa olevissa Neule-podcasteissa ei ole mitään vikaa, tykkään niitä kovasti katsella, mutta kaipailisin ehkä itse vielä enemmän semmoista yleistä keskustelua neuleisiin liittyvistä aiheista, käsitöihin liittyvistä aiheista, neuletrendeistä, langoista, käsitöihin liittyvistä ekologisista kysymyksistä. Ja ajattelin sitten, että rupean itse tekemään semmoista sisältöä. Ja toivotaan, että tämä on jollekin mieluisaa ja joo. Mulla on siis ideoita jo siihen, että miten mä toteutan tätä podcastia ja minkälaisia erilaisia osioita tähän tulee. Tavoitteena on joka jakso ainakin esitellä joku lanka, joka on ollut uusi mulle, ja kertoa siitä jotain. Ja tää siitä syystä, että mun mielestä se keskustelu lankoihin liittyen jää usein mun kokemuksen mukaan aika pintapuoliseksi. Ja musta olisi kiva kuulla enemmän semmosia rehellisiä mielipiteitä eri langoista. Ja toinen tämmönen osio, minkä haluan toteuttaa tässä podcast-jaksoissa on tämmönen spicy opinion, eli tämmönen mielipiteitä herättävä mielipide tai ajatuksia herättävä mielipide tai keskustelun aihe. Ja sen tarkoitus on siis vaan nostaa esille joku mielipiteitä herättävä keskustelun aihe ja keskustella siitä. Ja tarkoitus ei tosiaan ole pahoittaa kenenkään mieltä tai aiheuttaa mitään kahtiajakoa ihmisten välillä tai muuta, vaan keskustella asioista. Ja olisi tosi kiva, että liityt mukaan keskusteluun kommenteissa ja vaikka Instagramissa. Ja tietysti pysytään ihan asiallisina niissä mielipiteissä ja näin, mutta kaipailen ehkä enemmän semmoista jotenkin laajempaa keskustelua liittyen neuletrendeihin ja kaikkeen neulomiseen liittyvää, joten sellaisen haluan myös integroida tähän mun podcastiin. Tulen varmasti näyttämään myös valmiita töitä ja keskeneräisiä töitä ja keskustelemaan siitä, että mitä pitäisi neuloa tai haluaisin neuloa, mutta tosiaan haluan myös muunlaista sisältöä tähän podcastiin. Ja jos sulla on jotain toiveita, mitä haluaisit, niin toki voit niitäkin jättää kommenteissa, että luen tosi mielellään, että jos on jotain toiveita. Mä voisin ensin kertoa, mitä mulla on päällä. Mulla on päällä mun itse neulomat housut, jotka on ihanat. Elikäs tää nyt ei ole kauhean laadukkaasti näytetty, mutta en viittinyt muuttaa tätä mun kuvausasetelmaa, niin siinä oli nopea vilahdus mun neulotuista housuista. Nää on Milena Juholan suunnittelemat Copenhagen Pantsit. Milena löytyy Instagramista nimellä Milena Pauliina. Nää on neulottu Hobbyin Flash It -langasta, joka on semmonen
muovinen lanka, mutta näissä on ihana kimallus ja nämä on siis aivan ihanat päällä ja nämä on mun mielestä ihanat näyttävät nämä lahkeet täällä. Joo, jos on näistä jotain lisäkysymyksiä, nämä on siis neulottu varmaan 3 vuotta sitten, niin kysykää ihmeessä kommenteissa, mutta en sen enempää nyt näitä esittele, kun näin on kauhean tuore työ. Mutta siis, joo, semmoinen oli päivän neulottuna asuna. Mä ajattelin sitten näyttää teille mun viimeisimmän valmistuneen työn. Tää oli testineule viipelystrikkille ja aloille knitille eli Reetta Haavistolle. Scarlet Sweater. Tää on tehty yhteistyössä Filcolaanan kanssa, eli Filcolaana on tähän antanut langat testineulontaa varten. Tässä on tämmönen superkaunis honeycomb palmikko, eli siis tämmönen hunajakenno palmikko, ja sitten tuolla on tommoset nurjat silmukat, jotka voi halutessaan tehdä myös kirjoneuleena. Tulee ihan superkaunis niinkin. Ja Instagramista löytää lisää kuvia näistä kirjoneuleversioista. Tää on neulottu siis Filcolaanan Peruvian Highland woolista, joka on 100% villaa. Mun pusero on neulottu sävyssä cinnamon eli kaneli. Ja mä neuloin K2 ja tähän meni 550 grammaa lankaa. Ja se Filcolaanan lanka on siis DK-vahvusta eli 50 grammassa on 100 metriä. Tää on 4,5 millin puikoilla neulottu ja tuli aivan superihana. Todella kaunis ja on tosi paljon ollut käytössä. Ja tosiaan mulla ei nyt sitä lankakerää tässä mukana, mutta siis toi Peruvian Highland Wool on siis aivan ihana lanka. Tää oli mun ihan ensi kerta sitä käyttäessä ja ihan super pehmeä, ei ollenkaan kutiseva ja tosi semmonen rasvainen, että oli ihana neuloa, kun jotenkin tuntuu, että ei ollenkaan hierä sormia tai muuta neuloissa. Todella niinku tosi semmonen crunchy. Suosittelen, tosi ihana lanka. Ja suosittelen myös tätä Reetta ja Kellin ohjetta, että tää julkaistiin nyt 1. helmikuuta. Ja tosiaan on todella yksityiskohtainen ja niin kuin, selkeä ohje, että vaikka tässä on kaikenlaista meneillään, on kirjoneuletta ja halutessaan ja on lyhennettyjä kerroksia ja tätä palmikkoa, niin tää on silti niin kuin, tosi yksinkertainen toteuttaa, että Reetta ja Kelly kirjoittaa kyllä tosi hyviä neuleohjeita, että voin suositella. Eli Scarlet oli tämän nimi. Tuli tosi kiva. Noin, sitten mä näytän toisen valmiin työn. Tää on valmistunut itse asiassa jo viime vuoden puolella, mutta tää nyt liittyy niin sanotusti aiheeseen, niin esittelen tämän. Eli Instagramissa nimimerkki Emilia Neuloo ja Knitsipi ovat tälle vuodelle luoneet tämmöisen neulekorin, johon sisältyy 12 ilmaista ohjetta, eli 1 ohje per kuukausi. Ja tosiaan tää pipo on Aava-pipo ja tää on nyt helmikuun ilmaisohje, jonka löydät vaikka Ravelrystä. Testineuloin tän tosiaan Emilialle viime syksynä. Mä oon näitä jo 2 neulonut. Toinen on mennyt lahjaksi ja toinen on tässä nyt teille näytillä. Tää on tehty DK-vahvuisesta langasta, tai siis ohje on kirjoitettu DK-vahvuiselle langalle. Tää on 7 veikkaa ihan, ja tähän meni tasan 100 gramman kerran. Tää oli ihan paras projekti semmoselle niinku ylijäämäkerälle tai semmoselle yksinäiselle kerälle, joka siellä lankavarastossa odotti. Siinä mielessä kiva projekti. Ja tosiaan Emilia on suunnitellut myös Aava-lapaset, joista taisi olla Kall myös, olisiko ollut loppuvuodesta. Eli Aava-lapasten ilmaisohje löytyy myös kans Ravelrystä, niin jos haluaa matchaavan setin, niin aika kiva, että saa pipon ja lapaset sitten. Ja Emilian ohje on tosi selkeä ja yksinkertainen ja helposti ymmärrettävä, että voin suositella kyllä siinäkin mielessä. Ja aivan siis mun mielestä ihan tosi ihana tää Emilian ja Knitsipin neulekori jutska, että
niin tosi kauniita ohjeita suunnittelevat muutenkin, niin ihanaa, että he on tällaisen jaksanut meille neulojille tehdä. Kannattaa käydä tsekkaamaan molempien Instagramista lisää ja seurata aina, että mikä on sitten kuukauden ilmaisohje. Mutta tässä on Aava-Vipo. Siinä oli nyt nämä mun valmiit, mitä mä näytän tällä erää, koska mulla on muutama salainen testineula, mitkä on valmistunut ja muuta, että niitä ei voi nyt tässä hetkessä näyttää, mutta mä ajattelin, että mä näytän nyt, mitä mulla on tällä hetkellä puikoilla. Ja se on myös testineule Paula Narkiniemelle, Instagramissa Paulaknits. Braid of Ophelia on tämän neuleen nimi. Tässä on deadline tulossa nyt viikonloppuna, eli mun pitää nyt ahkerasti neuloa vielä toi toinen hiha valmiiksi ja viimeistellä, mutta aivan todella kaunis tämmönen palmikkoneula, ja täällä menee helmineuletta täällä palmikkojen välissä. Hihassa menee myös toi palmikko tuolla, ja tässä on ihan tosi kaunis tää rakenne, että tää aloitetaan tällä korkealla kauluksella tosiaan. Mä oon tehnyt tän ohjeesta poiketen lyhyempänä tän kauluksen. Tää ohjeen mukaan tehdään vähän pidemmäksi, ja halutessaan sen voi sitten taittaa vielä 2 kerroin ja harsia kiinni, jos haluaa. Mutta mä päätin tehdä nyt tämmöisen version, että tää on vähän lyhyempi, mutta tämmönen pystykaulus. Ja tosiaan, kun tää kaulus on tehty, niin nämä olkasaumat tehdään jatkaen tätä palmikkoa täältä kauluksesta. Ja sitten kun tää olkasauman palmikko on valmis, niin siitä poimitaan silmukat sitten etu- ja takakappaleelle, jotka neulotaan sitten tasona. Täällä näkyy tää palmikko-olkasauma. Ihan superkaunis yksityiskohta, ja sitten tosiaan se palmikko jatkuu täällä koko hihan pituudella. Tosi kaunis yksityiskohta ja tosi helppo toteuttaa, että vaikka tää näyttää niin sillain näyttävältä ja voi näyttää vaikealtakin jonkun silmään, niin ei ole todellakaan vaikeaa, että ihan yksinkertaista, ja Paula kirjoittaa ihan todella hyviä neuleohjeita. Mä oon tosi paljon testineulannut Paulalle ja neulannut muutenkin Paulan ohjeita, niin kyllä uskoisin, että pystyy niinku semmonen vähempi kokenutkin neuloja niin tätä neulomaan. Ja tässä tosiaan siis ohje julkaistaan ensi viikolla, että sit pääsee ostamaan ja neulomaan myös. Ja Paula on siis suunnitellut tän neuleen Sadness Gardening pörstötalpakalle, joka on semmonen pörrölanka. Mut koska se lanka oli mulle entuudestaan tuttu, niin mä ajattelin, että mä haluan ehkä kokeilla jotain muuta. Ja Paula oli sit useamman listannut siihen vaihtoehdoiksi tälle langalle. Ja yksi niistä vaihtoehdoista oli Dropsin Melody. Ja mä oon käyttänyt paljon Dropsin lankoja, mutta tätä Melodia en ollut koskaan kokeillut, niin ajattelin, että nyt sit repäsen. Ja tästä löytyi myös aivan täydellinen tää sävy. Tää on ihana tämmönen viileä roosa. Ei varmastikaan toistu nyt tässä videolla niin kauniisti, mutta tosi ihana sävy. Ja sävyn nimi on siis 6, jos haluaa käydä katsoa netistä vaikka. Tää on tämmönen pörrölanka. Tässä on 70% alpakkaa, 25 villaa ja sitten loput on polyamidia. Ja tässä on 140 metriä 50 grammassa. Tää on pikkasen ohuempi lanka kuin se pörstötalpakka, mutta siis ei nyt mun mielestä neuloissa ei sillä ei hirveästi eroa. Ja siis tää on ollut tosi hyvä lanka. Enkä silleen huomaa mitään eroa siihen pörstötalpakkaan. Tää on aivan siis unelman pehmeä. Tää tulee varmaan olemaan aivan ihana päällä. Varmaan just toi alpakka, mikä tekee sen pehmeyden. Ja tosiaan mua ei kutita ollenkaan, mutta mä oon myös tyyppinä semmonen, että mua ei kyllä juuri mikään lanka kutita. Että voin vaikka letlopia pitää ihoa vasten, niin ei kutise. Mutta tosi kiva oli kyllä tää Melody lankana. Et aina on tietenkin se, että kun neuloo tämmösiä tosi pörrösiä lankoja, niin se on vähän niinku oma hommansa, että
se kannattaa kokeilla ja sitten miettiä, että onko se oma juttu, että kun tässä on kuitenkin tässä saikeassa tätä niin kuin hahtumaa, niin se tekee siitä neuletuntumasta vähän erilaisen ja tää ei ole mun mielestä kauhean joustavaa lankaa, että siinä mielessä sitten se neulominenkin on erilaista, mutta tää on täysin niin kuin mun mielestä kyllä ihan persoonakysymys, että kuka tykkää, kuka ei, mutta mun kokemukset on ollut kyllä ihan positiiviset tästä langasta. Ja tulee tosiaan varmasti tosi ihana tästä neuleesta, että nyt pitää toi toinen hiha neuloa ja sitten tehdä noin resorit loppuun, niin sitten olisi valmiina. En malta odottaa, että saa Venäjälle pakkasille tän päälle. Se siitä. Jos on jotain, mitä haluat tästä vielä tietää, niin kysy ihmeessä kommenteissa. Noin. Sitten mä ajattelin kertoa teille, että mitä mä oon aloittamassa tänä viikonloppuna. Mun hyvä ystäväni Laura on saamassa vauvan tässä ihan lähiviikkoina ja kun hän kertoi mulle viime vuoden puolella, että odottaa vauvaa, niin kysyin sitten häneltä innokkaana, että no mitäs vauvalle neulotaan, ja Laura sitten esitti toiveen, että no josko neulehaalari. En ole koskaan neulonut neulehaalaria, niin olin ihan innoissani ja sanoin, että onnistuu. Ja jos neule-podcasteja katselette, niin Lauran löydätte YouTubesta nimellä Ihanan Villaista ja myös Instagramista. Ja Laura sitten itse neuloi vauvalle aivan ihanan haalarin myös, mutta semmoisessa vastasyntyneen koossa, niin mä ajattelin, että mä teen sitten paksummalla langalla ja teen noin koossa 6 kuukautta, että olisi sitten niin kuin ensi syksylle neulehaalarin vauvalle, ja mä päädyin malliin Baby Bear Suit, joka on Knitting for Oliven malli. Löytyy heidän nettisivultaan esimerkiksi. Se on semmonen todella basic raglan mallinen neulehaalari, missä on sitten huppu ja siellä on pienet korvat. Niin ajattelin, että se olisi aika sulla sitten vauvalle, ja se ohje on mun mielestä kirjoitettu olisiko Aran vahvuselle langalle. Ja mä ajattelin käyttää siihen Novitan Wonderwoolia, jonka löysin Vintedistä. Tää on tämmönen harmaa beige tää sävy. Mä ajattelin, että tää on ihan kiva tämmönen neutraali sävy. Ja mulla on tätä nyt, olisiko mulla 10 kerää, että varmasti riittää kyllä siihen haalariin. Niin se on menossa nyt puikoille. Siinä ei onneksi ole kiire, koska tosiaan teen semmoista kokoa, mikä ei nyt sitten ole niin kuin heti vauvalle käytettävissä, vaan sitten syksyllä. Laura saa sen sitten toimitettuna myöhemmin, mutta semmonen on nyt lähdössä puikoille, ja mä ohjeen joustinkin, ja mä oon muutaman Knitting for Oliven neuleohjeen ostanut aiemmin ja neulonut, ja mulla ei ole itse asiassa hirveästi muistikuvia siitä, että minkälaisia heidän ohjeet on. Ainakin mä yllätyin siitä, että kun mä ostin ton neulepuvun tai ton neulehaalarin ohjeen, niin se oli ihan valtavan pitkä se ohje, että katsotaan miten lähtee sitten sujumaan. Mut varmasti päivittelen sitten täällä tai Instagramissa, että minkälainen siitä tulee. Joo, se niistä. Sitten mä ajattelin tosiaan siirtyä tällaiseen lanka-arvio-osuuteen. Että haluaisin tosiaan joka jaksossa esitellä teille jonkun langan, mitä on kokeillut tai millä on neulonut, ja kertoa, että mitä mieltä mä oon siitä. Ja nämä on täysin mun omia mielipiteitä, ei mitään maksettuja mielipiteitä.
niin jotkut langat saattaa olla semmosia, että mä oon ne saanut jonkin testineulontaan tai muuta, mutta yritän sen muistaa mainita, mutta tosiaan mikään lanka, vaikka olisin sen saanut jotain varten, niin ei ole tullut millään kytköksellä, että mun tarvii sitä mainostaa tai mun tarvii siitä mitään positiivista kertoa, että nämä on täysin ihan rehellisiä mielipiteitä. Ja tämän osion tarkoitus on lähinnä vaan ehkä keskustella enemmän langasta, koska musta tuntuu, että usein me vaan vähän niin kuin nopeasti mainitaan, että mitä lankaa me ollaan käytetty tai mitä lankaa suositaan X-töihin, mutta sitten se niin kuin keskustelu ehkä enemmän siitä, että minkälaista se lanka on, jää. Ja sitten mä kaipailisin ehkä enemmän just sitä keskustelua sen takia, koska se auttaa sitten tekemään niitä valintoja. Toki toisen mielipide on aina toisen mielipide, että se ei tarkoita sitä, että jos mä nyt tässä kehässä jotain lankaa, niin se olisi just sun mieleen, mutta tää on vaan lähinnä semmonen, minkä tarkoitus on niin kuin ehkä silleen antaa enemmän näkökulmia eri lankoihin, jotka sit mahdollisesti voi auttaa jossain lankavalinnassa. Tai luoda semmoiset, että okei, että nyt kuulostaa siltä, että en ainakaan kokeile, että hyvä tietää, että en sit tilaa. Mutta mä ajattelin siis ihan ensimmäisessä lanka-arviossa esitellä teille BC Garnin Semilla-langan. Ja tämän olen siis saanut Simpukka Sweaterin testineulontaan viime vuonna. BC Garnin lanka. Tää on 100% luomuvillaa. Tää on tämmönen, no tossa näkyy ehkä sävy nyt suht oikeena. Pahoittelen, jos ei ole nyt ihan valaistus ja muut kohdillaan, mutta mä en ole tätä lankaa aiemmin kokeillut. Eli siinä mielessä oli kiva päästä kokeilemaan. Tää on tosiaan 100% villalanka. Tää on sporttivahvunen, eli 50 grammassa 50 grammaa, niin on 175 metriä. Tää on tosi miellyttävä lanka. Tää on mun mielestä tosi paljon paksumman tuntunen kuin sportti. Se varmaan on, että tää on aika sellainen muhkea tää lanka, kun tää on 100% villaa. Tää tuoksuu aivan sairaan hyvälle. Tää tuoksuu niinku villalle ja lampaalle. Mä rakastan sitä tuoksua, se on aivan ihana. Ja oli ihan superkiva neulottava. On tosi kiva päällä. Tää on tosi pehmeä, mutta jos mä vertaan tätä vaikka siihen Peruvian Highland Wooliin, niin tää ei tunnu semmoiselta rassaselta. Tää on tosi pehmeä kyllä, mutta tässä ei ole sitä semmoista rasvan tuntuu niinku siinä Peruvian Highland Woolissa. En tiedä mistä se johtuu. Mutta tosiaan joo, tätä oli kiva neuloa. Ainoa on se, että kun tää on 100% villaa, niin tosiaan jos yhtäänkään nykäs tosi kovaa, niin sen langan säie kyllä katkee helposti, että kun ei ole sitä joustoa, mitä se muovivahvike tuo, niin, mutta se ei siis haittaa toki mitään. Mutta tää oli kyllä ihan kiva kiva uusi tuttavuus. Ja nyt yritän miettiä, että kun mulla on tätä jäljellä, olisiko mulla 100 grammaa, niin mitä mä siitä tekisin. Että tosiaan kun tää on villaa, niin ei nyt ehkä mitään sukkia viittis tehdä, että tekisikö sitten jonkun pipon tai jonkun muun, jää nähtäväksi. Mutta tosiaan kyllä suosittelen tätä kokeilemaan, jos kiinnostaa. Mä yritän muistaa kirjoittaa tämän langan tiedot tonne lisätietoboksiin, että jos et muista tai jos sanoin epäselkeästi jotain, niin siellä on sitten toivottavasti muista laittaa perustiedot tai sitten kysy. Mut joo, tää oli kiva uusi tuttavuus. Sitten haluan lopettaa tämän jakson tähän mun Spicy Opinion-osioon, eli siis tähän päivän keskusteluteemaan. Ja päivän keskusteluteemana on
ehkä monelle neulojalle tuttu Sophie Shawl ja Sophie Scarf, jotka on siis tanskalaisen Petit Technit-suunnittelijan huiviohjeita. Ja syy, minkä takia mä halusin keskustella tänään teidän kanssa Sophie-ohjeista, on se, että mulla tulee jatkuvasti vastaan neulesomessa sellaista ehkä vähän ikävän sävystä kommentointia liittyen näihin Sophie-ohjeisiin. Ja mä ymmärrän tosi hyvin sen, että tää ei ole varmastikaan kaikkien mieleen, tää design. Ja etenkin sitä pienempää versiota, sitä scarf-versiota, joka neulotaan tai sit solmitaan kaulan ympäri, niin se on herättänyt paljon semmoista ihmettelyä, mutta se on sitten niinku aihe erikseen. Mutta joka tapauksessa mä ymmärrän sen, että tää ei ole kaikkien mieleen tää design, mutta se mikä mulla ehkä särähtää korvaan on se, että puhutaan jotenkin halventavasti niinku siitä, mikä voi olla toiselle mielekästä. Et jos tää ei ole sun mieleen, niin se on ihan täysin ok, jos tää ei ole sun design, jos tää ei ole ollenkaan sun viba. Se on ihan ok mun mielestä, ja se on mun mielestä se paras juttu neulomisessa, että ohjeita on pilvin pimein ja tyylejä on pilvin pimein, lankoja on pilvin pimein. Sä voit tehdä just sellaista kuin mistä sä tykkäät ja mitä sä tykkäät käyttää. Et sun ei ole pakko tehdä sitä, mitä muut tekee. Mutta mun mielestä se, että jonkun mieleen tää voi olla tosi kaunis tai tosi yksinkertainen, tosi klassinen, ajaton, tosi käytännöllinen, niin mun mielestä se, että jos joku muu näitä neuloo, näitä Sophie-ohjeita, niin se ei ole silleen sulta pois. Ja mua harmittaa se, että tarvii dissata semmosia suunnittelijoita tai semmosia ohjeita, jotka ei ole omaan mieleen, kun vaan vois pitää möllyt maassaan ja keskittyä siihen omaan. Ja se sitten, että kun on myös keskustelua siitä, että onko nämä nyt sit niinku rahanarvoisia ohjeita, koska tämä on tosiaan niille, jotka ei tiedä tai muuta, niin todella yksinkertainen aina oikein neulehuivi, jossa on I-cord-reunat täällä, jotka neulotaan niinku työn edetessä. Ja tämä huivin malli on tosi yksinkertainen tämmönen kolmio, eli tehdään lisäyksiä. Ja sitten kun tullaan sinne korkeimpaan kohtaan, niin sitten tehdään kavennuksia. Silleen tosi yksinkertainen rakenne. Ja tiedän, että siitä on keskustelua, että onko se nyt sitten niin kuin maksun arvoinen ohje. Mutta se on mun mielestä keskustelu erikseen. Et lähinnä se, mitä mä ehkä halusin tässä teille tuoda niin kuin pohdittavaksi tai keskustelun aiheeksi, on se, että minkä takia me sitten niin kuin dissataan niitä ihmisiä, jotka tästä tykkää tai haluaa näitä tehdä. Että mun mielestä jotenkin mun mielestä olisi kiva, että annettaisiin kaikille vapaus tehdä just sellaisia käsitöitä kuin mitä itse haluaa. Ja käyttää niitä ohjeita, mitä itse haluaa. Että jos ei ole sun makuun, niin sun ei tarvii. Ja se on ihan ok ja näin. Ja mulla ei ole siis mitään vahvaa mielipidettä sinällään tähän asiaan tai ohjeeseen, mutta kuten näette, niin olen neulonut näitä kyllä ja olen ostanut ohjeen, että mä oon tykännyt tästä mallista kovasti. Kerro mulle, mitä mieltä sä oot tästä. Ja siinä olikin mun aiheet tältä erää. Jos sä katsoit tän jakson, niin jätä joku merkki siitä, vaikka kommentoimalla. Ihan vaan, koska mun mielestä olisi tosi kiva tietää, että katsoako tätä videota joku. Joo, tää oli nyt mun ensi kosketus Neule-podcastiin. Ja tosiaan toivottavasti tulee useampiakin jaksoja. Voit jättää kommentteja, palautetta, ihan mitä tahansa. Ja mut löydät myös tosiaan Instagramista nimimerkillä Knits with Maria ja sama Ravelryssä, jos haluat sieltä käydä katselemaan vielä mun käsitöitä. Nyt mä laitan tän latautumaan YouTubeen
Ja me Wilsonin kanssa toivotetaan teille oikein ihanaa, rentouttavaa ystävänpäivää ja viikonloppua. Neolemisiin. Moi moi!